kansainvälinen yhteisö on todennut, että näin ei voida jatkaa. Eli että Israel rakentaa sinne laittomasti siirtokuntia, ja kun näin tapahtuu, niin se etäännyttää sitä mahdollista kahden valtion järjestelmästä tulevaisuudessa yhä pitemmälle. Se tulee yhä vaikeammaksi. Ja niin kuin tuossa Abbas sanoi tuossa viime yönä, hän totesi, että tämä on viimeinen mahdollisuus perustaa kahden valtion järjestelmä joskus tulevaisuudessa. Ja toinen seikka on sitten se, että tämä osoittaa, että jotain täytyy alkaa tapahtua neuvottelurintamalla. Että siis kansainvälinen yhteisö on kypsynyt tähän tilanteeseen ja näin ei voida jatkaa. Siirtokuntia rakennetaan laittomasti ja Israel ja Gazan alue ottavat yhteen pari vuoden välein raketeen ja tappamalla toisiaan. Ei tämä voi enää jatkua näin ja nyt ollaan kypsytty siihen, että jotain täytyy uutta tapahtua. En kannattanut kyllä tätä päätöstä ja olisin jättänyt äänestämättä. Kyllä, niin kuin Saksa ja Iso-Britannia teki. Minkä takia? Se, että johtaako tämä hyvään siihen, mitkä on seuraamukset. Mä olisin uskonut tähän Oslon rauhansopimuksen malliin, eli missä sovittiin, että näillä neuvotteluteitse mennään eteenpäin ja Palestina ei hae tätä statusta. Ja sitten nämä seurausvaikutukset, mitä tämä voi aiheuttaa nyt, että esimerkiksi jos Palestina hakee jäsenyyttä näissä eri YK-järjestöissä, niin se johtaa esimerkiksi siihen, että USA-rahoitus loppuu näille järjestöille, koska USA-laki kieltää. Ilkka Kantola, kannatit tätä Suomen kantaa, eli että hyväksytään tarkkailijavaltioksi. Miksi? Joo, kyllä pidän tätä tärkeänä askeleena, mutta täytyy muistaa, että tämä, että palestiinalaiset hyväksyttiin tarkkailijavaltioksi, nyt ei ole enää tarkkailija jäsen, vaan tarkkailijavaltio, ei tarkoita sitä, että olisi kyseessä Israelin valtion Palestiinan valtion tunnustaminen. Kysymys on enemmän siitä, että nyt Mahmud Abbasin, tätä puolta palestiinalaista, jota Mahmud Abbas johtaa, maltillisempaa siipeä, se saa nyt tukea ja tämä on varmasti sen tyyppinen tuki, joka auttaa tässä rauhanprosessissa eteenpäin. Siellähän on sitten Gazan alueella Hamas, joka on hyvin jyrkkä ja jota pidetään terroristijärjestönä. Ja nyt kansainvälinen yhteys antaa tälle Mahmud Abbasille tuen tässä järjestelmässä, jossa sitten voidaan rauhanprosessi viedä eteenpäin. Tässä on nyt kaksi näkemystä. Toinen näkemys on se, joka oli myös Yhdysvalloilla, eli että ei voida ohittaa Israelia, ei voida ohittaa rauhanprosessia, se mitä on sovittu Oslossa, ja näin ollen ei voida äänestää palestiinalaishallintoa tarkkailijavaltioksi. Sitten on tämä toinen näkemys, jota te tässä kannatatte, joka oli myös tämä Suomen, eli tämä johtaisi taas ehkä parempaan rauhanprosessiin ja tulokseen. Avatkaa hieman enemmän sitä, että minkä takia te olette tätä mieltä, Pertti Salolainen. No kun sanotaan, että siinä pitäisi edetä näiden Israelin ja palestiinalaisen välisiin neuvotteluihin. No totta kai, jos neuvotteluihin mennään, siinä pitäisi olla suurin piirtein tasaväkiset osapuolet. Mutta eihän palestiinalaisilla ollut minkäännäköistä kunnon statusta eikä silloin vieläkään, mutta se on kuitenkin siirtymässä siihen, että se voi hieman tasaväkisemmin ja tasaveroisemmin neuvotella tästä tulevaisuudesta. Sitten mitä Yhdysvaltoihin tulee, niin tämä kyllä paljastaa sen tosiasian, että Yhdysvaltojen on vaikea ottaa mitään semmoista, sanoisiko neutraalimpaa kantaa tässä koko Israel-Palestiina-asiassa sen takia. Heillä on niin vaikutusvaltainen juutalaisväestö siellä, joilla on sekä rahat että media käsissä aika paljon. Ja Yhdysvaltain hallinto ei ole oikein uskaltanut lähteä sisäpoliittisista syistä lähteä tekemään riittävästi tässä asiassa. Tämä on siis se surkea totuus, mikä Yhdysvaltain politiikassa on. No elämme hyvin, hyvin haurasta rauhaa siellä tällä hetkellä viime viikolla saavutettua. Tässä nostettiin EU esille. Mitä EU pitäisi juuri nyt tehdä? Miten se voisi painostaa enemmän, edistää rauhaa lähdössä? Kyllä minusta se Gazan tilanteen vaikeus, hehän ovat siellä keskitysleirimäisissä vankeudessa olevissa olosuhteissa, on aika virheellistä kuvata sitä tilannetta esimerkiksi niin, että Israel ja palestiinalaiset Gazan alueella käyvät sotaa keskenään. Osapuolet on niin eri asemassa. Se epätoivoinen tilanne, vaikkei edes pommituksia olisi Gazassa palestiinalaisten osalta, on niin kipeä, että se väistämättä provosoi siellä väkivaltaa ja sitten näitä rakettiiskoja Israelin suuntaan. Eli pitäisi keskittää sen inhimillisen tilanteen helpottamiseen Gazan alueella. Ja sitten toiseksi kansainvälisen yhteisön viesti, niin kuin Pakkanen sanoi siihen, että tätä siirtokuntarakentamista pitää rajoittaa. Niin, EUhan on esittänyt, että tämä Gazan saarto pitää purkaa ja avata siis sinne niin kuin järkevän toiminnan mahdollisuudet. Se on selvä, ne ovat siellä suljettuna niin kuin
säilykepurkissa ja se aina välillä sitten räjähtää, kun ihmiset eivät kestä sitä saartoa ja niitä olosuhteita, missä he ovat. Ja nyt mä kiinnitän huomiota nimenomaan tähän laittomaan asutustoimintaan, jota Israel harjoittaa länsirannan puolella. Siis se tilannehan vaikeuttaa koko ajan ratkaisun löytymistä. Koko ajan uusia alueita, niin kuin joku on kuvannut sitä, että se on niin kuin sveitsiläinen juusto nyt jo, koko se länsiranta. Se on täynnä näitä siirtokuntia. Jos ajatellaan, että sinne pitäisi joskus tämmöinen toimiva valtio perustaa, niin se on äärettömän vaikeaa tällaisissa olosuhteissa. Ja sen takia tällä asialla oli kiire, ettei tätä jatkuisi enempää, että Israelillekin menisi tämä sanoma perille, että näin ei voida jatkaa ja tämä siirtokuntarakentaminen pitää lopettaa. Muuten olen tietenkin täsmälleen samaa mieltä siitä, että ei kumpaakaan osapuolta Suomen pidä millään tavalla syrjiä tässä, vaan siitä täytyy ymmärtää se, että se lopulta sitten perustuu neuvotteluihin, mutta Palestinallakin pitää olla palestinalaisilla jonkunlainen tärkeämpi ja korkeampi asema käydä tätä neuvottelua kuin mitä on ollut tähän asti. Sitten tässä on se, että meidän ei pidä harhauttaa itsemme sillä, että joku EU pystyisi tässä toimimaan riittävän voimakkaasti. Tilanne on yksinkertaisesti se, että ellei Yhdysvallat tässä ryhdy voimakkaimpiin toimiin, niin mitään todellista ratkaisua aikaan. Se on Yhdysvalto on se lukko ja se avain tähän asiaan, että vain sitä kautta se todella vakavampi prosessi lähtee liikkeelle, että Yhdysvallat käy sellaisia keskusteluja Israelin kanssa, että Israel ymmärtää, että nyt pitää, asiat on muuttuneet. Muuten tähän ei tule mitään. Ei EU on sen verran hajanainen ja EUlla on tietty rooli tällaisessa moraalissa ja auttamiskysymyksessä. Varsinkin nyt, jos Israel tulee estämään näiden tullimaksujen maksamisen palestiinalaisille, mitä on arveltu, että näin voisi tapahtua, niin sellaisessa tilanteessa EUlla on merkitystä, koska silloin EU tulisi auttaa taloisesti myöskin palestiinalaisia. Ja Yhdysvalta on myöskin ilmoittanut, että hekin saattavat pistää näitä maksuja nyt sitten poikki. Jos näin käy, niin silloin EUlla on siinä kyllä merkittävää roolia, että se voi auttaa taloisesti. Onko näin, että EU on hieman hampaaton? On, siis se on ehdottomasti EU on hampaaton. Ja sen EU tulisi ottaa ja Ashtonin suurempi rooli tässä myös painostaa esimerkiksi Israelia. Mutta mun mielestä nämä, mitä Pertti sanoi tässä näistä Israelin tulevista toimista, muistaa ihan selviä seurauksia. Niin kuin mun mielestä näin tulee tapahtumaan, muistaa niin kuin ihan selvä asia, että tämä on yksi syy, miksi tämä ei ollut järkevää. Siis minkä takia ärsyttää, että olisi ennemmin löytää niitä keinoja, miten päästä sinne neuvottelupöytiin. Ja tämä ei tarkoita sitä, että mä puolustan sinisilmäisesti Israelia. Mä olen valmis vaikka talouspakotteisiin Israeliin kohtaan, että saataisiin kaikki osapuolet sinne saman neuvottelupöydän ääreen ja saataisiin tämä prosessi eteenpäin. Mutta nyt tämä prosessi on pysähtynyt ja siis tämä ei edistä sen prosessin jatkumista.